Olkoon tää nyt taas sellainen vitu 3000 x, niin... Tuu vähän pelottavasti. Pelottavan tasaisesti laittaa noita vitu. Älä. Ei se kai neloseen voi hyötyä. Wildeja on hyvä määrä. Lisää vaan. Vielä vaan. Mulla on ihan sama, vaikka kerro jäis tohon. Wildit on jotenkin tärkeämpiä. Mä pelkään, että jää tähän. Ei se jäänyt onneksi. Vielä vaan. Rohkeasti nyt. Nyt se on kunnon screeni. Paljon kaikkea. Kyllä, just jotenkin näin. Tää on väkisin jo niin kuin ihan decent. Okei! Ottakaa hei tota... klippi valmiiksi sitten, jos tapahtuu jotain. Tässä on potentiaali. Okei. Joo. Oh, vittu, on panos rullaa vielä. Nops! Erittäin vitun hyvä. Oho.